Tuhkakeskiviikko on läntisen kristikunnan kirkkovuodessa juhla, joka aloittaa pääsiäistä edeltävän 40 päivän paaston ajan. Monissa seurakunnissa tuhkakeskiviikkona voi osallistua messuun tai hartauteen, jonka yhteydessä pappi piirtää tuhkasta ja vedestä tehdyllä seoksella ristin alttarille polvistuvan otsaan ja lausuu sanat: "Ota vastaan katumuksen merkki." Tuhkakeskiviikko on nimetty myös tuhkan ja säkin päiväksi, ja sitä on vietetty aina keskiajalta asti. Perinne oli jonkin aikaa unohduksissa, mutta se elpyi jälleen 1900-luvun loppupuoliskolla. Säkkiin pukeutumisesta ja tuhkan sirottelusta löytyy mainintoja Raamatusta, ja se symboloi ihmisen katumusta tehdyistä tai tekemättömistä asioista. Violetti väri kuuluu katumuksen teemaan. Tuhkaristi symboloi katumusta ja parannusta.